Jäälihallissa päättynyt ottelu KKP:n ja Kiekkolaserin välillä U12-aluesarjaottelu ja KKP:ltä haastattelun pelin jälkeen maalivahti Miro Halonen. Mitkä on Miro fiilikset pelin jälkeen? No, hyvät ja sille vähän harmittaa, kun ei voitettu. Mutta sä antoit tänään joukkueelle mahdollisuuden voittaa. Niin. Miten kuvailet vaikka eka erää sitä loppupuoliskoa? Sinä laseri sai aika hyviä paikkoja ja sä kyllä torjut hyvin. No, ensimmäisen erää meni ihan hyvin, mutta sitten toinen erää niin pääsi vähän maaleja. Niin, mutta siinä toisessa erässä kyllä muun muassa Onni Rautiaisen läpiajo ja mä jo katsoin, että nyt on maali, kun Rautiainen veti ja sä vaan hanskalla sen torjuit. Mikä fiilis siinä oli? No, ihmettynyt, mutta hän kumminkin ei ollut luottamusta. Ihmettelitkö itsekin, että torjuin punaisen? Onko siinä vähän arvailua sitten, jos se pelaaja tulee niin lähelle. Joo. Onko tuo tähän mennessä sun uran yksi hienoimpia torjuntoja ja parhaimpia torjuntoja, mitä on ollut vai? On tälle kautta. Joo, tälle kaudelle. Se oli aivan maaginen torjunta kyllä. On. Joo. Milloin sä oot aloittanut maalivahin hommat? No testasin 4-vuotiaana ekaan kerran. Siitä on alkanut niinku maalisella. No okei, 4-vuotiaana testasit. Niin. Oliko heti näin, että mä haluan mokeiksi? Oli. Sitten mä alkoin olemaan maalivahtina jo pelissä ja treeneissä. Mikä siinä oli niinku parasta siinä, että kun testasit maalivahtina olua, niin mikä se oli parasta, että miksi just, että mä haluan olla tässä? Se tuntui hyvältä mulle, että hää oli vielä niin alussa, niin siinä oli vielä harjoiteltavaa ja sitten niin hää kumminkin voi päästä ihan hyväksi maalivahdiksi ja sehän on niin joukkueen tärkein. Kyllä. Kuka sun suosikki maalivahti on? Pekka Rinne. Mahtavaa, pistää kovaa tartavikilla on ihan sama. Haluatko ne laittaa jollekin Miro tämän videon loppuun, niin terveisiä? Isovanhemmille ja omalle perheelle. Isovanhemmille ja omalle perheelle? Ei. Kyllä. Kiitos oikein paljon haastattelusta ja ei muuta kuin jatka samaa mallia. Oli kyllä mahtava nähdä kyllä. Äijä otti aivan jäätäviä torjuntaa tänään. Ja tosiaan niin kuin sanoin, se yksi Rautiaisen läpiajokin, niin se torjunta siinä. Se oli aivan urheiluruutukama. Joo. Kiitos Miro ja tsemppiä jatkoon. Kiitos.